Ketä siellä on? Hietanen tietysti ja näet. Elä hypi! Elä hypi video. Apua. Apua. Minkäpä teki? Voitko viedä nämäkin? Kerrankin osuus kaikki yhteen kuvaan. Onko teillä uusi peti? Täällä on paperisuus. Pissapaperia. Täällä on vielä yksi purema. Mikäs tämä on? Naatinkin repii. Ei nämä mahu estään. No tärkeet. Päällä reetään tämä peti. Näätinkin se on tarkoitettu petiksi. Onko hieno? Oletko sitten aamulla mitään jäljellä? Tuostako? Vaaleanpunaisia höyheniä. Tekee se tuo pirulainen reijän tuo. Näätinkin. Kuulepa. Tämä on tarkoitettu. Meppä nukku. Se on kivaa nukkua. Ei joo. No, mene sinne nukkumaan. Noin. Määttä hoksas. Mä arvasin, että Määttä huomaa heti, että onpa pehmeä ja kiva peti. Sorsaakin sinne vie. Onko sinulla semmonen? Onko? Onpa hieno. Onpa hieno. Se osaa jo noutaa noin hienosti. Se vie sen tuonne. Hietanen ja mä tuo Näätinkikin voi mennä tuonne vaan nukkumaan. Se on oikein kiva paikka nukkua. Sinne. Noin. Voi, kun oli pehmeä ja mukava. Ei ne arvosta. No nyt on taisteluhommissa. Taas sorsaa viiä. Se on sun jentassu sorsa. Ei sitä pysty kuule ottaa. Näätinkin. Totta. Kuka siellä on? Lahtinen. Lahtinen tykkää. Muut ei. Lähetätkö sinä Liperiin terveisiä? Lähetätkö? No juu, semmosia terveisiä. Niin. Lähetätkö? Niin, ei tää hänne pure, elä pure. Näet sille Näätinkin nyt pärjää. Hietanen tulee kuviin. No hei. Mitäs huomenna leikata kynsiäkin? Nui. Mitä ne tekee? Mitä ne tekee?
Se on kyllä tarkoitettu teille petiksi. Voisi olla, että ei tästä aamulla paljon mitään jäljellä. Voisitte vähän olla. Tuo sorsakin on paremmassa kunnossa kuin tämä peti aamulla. Pannaanko me nyt video poikki? Katoppa näytinkin sinä kamera. Katoppa. Ei kun pysähy vähäksi aikaa. Katoppa kamera. Katoppa. Ei. Ei perhana. Nyt lopetetaan tämä video. Tämä menee mahdottomaksi. Mutta Sujen tassu on säilyttänyt tuon ihtellään tuo sorsa. Nyt se vietiin. Ykkösen Hietanen vei se. Hyvä! Hienosti! Hyvä! Pistetään poikki. Pistetäänkö? Ei meiltä tule nyt mitään fiksua. Pannaan poikki.